Tervetuloa 2022 dokumenttielokuvafestivaalille DocPointiin. Minä olen Outi Rousu, elokuvatuottaja, ja minulla on ilo keskustella tänään ohjaaja Mervi Enqvistin kanssa hänen dokumenttielokuvastaan Kansanvalta. Hei Mervi. Hei Outi. Uusi elokuvasi Kansanvalta valmistuu juuri DocPoint-elokuvafestivaalille. Ilo saada se elokuva sinne. Ja mä olen katsonut elokuvaa nyt muutaman kertaan ja pohtinut sitä valtavaa aineistoa ja sitä isoja teemoja, joita tämä elokuva käsittelee. Mutta kerro sinä hieman taustaa tästä elokuvasta. Mistä kaikki lähti liikkeelle? No, tämä on ollut pitkä projekti, koska me ollaan tehty tätä elokuvaa melkein 5 vuotta. Ja me lähdettiin tekemään aivan eri elokuvaa kuin mikä tästä nyt sitten on tullut. Ja se lähtökohta silloin oli matkustaa Chicagoon tapaamaan paikallisia aktivisteja. Eli se oli kokonaan periaatteessa amerikkalainen elokuva, joita me suomalaiset lähdettiin tekemään, koska edellinen elokuva oli ohjannut meitä siihen suuntaan, oltiin jo tutustuttu siellä ihmisiin, jotka sitten esitteli meitä näille aktivisteille. Ja silloin me mietittiin Essin kanssa noin 5 vuotta sitten, kun se War Peace, edellinen elokuva, tuli ensi iltaan, ja me mietittiin, että olisi tosi hienoa saada sellainen ikään kuin esikuva aktivismista meille Suomeen. Ja sen takia me haluttiin mennä just Chicagoon, koska siellä on aktivismista todella pitkä tausta. Ja se en tiedä edes kuinka pitkälle, ainakin 1800-luvulle asti menee. Niin sen takia haluttiin mennä just nimenomaan sinne. Ja silloin meillä lähtökohtana elokuvan tekemiseen oli siis se, kuinka Obaman presidenttikausi oli vaikuttanut aktivismin hiipumiseen, koska silloin aktivistit oli tavallaan niin huojentuneita siitä 2008, kun Obamasta tuli presidentti. Eli ne periaatteessa niin kuin yksi haastateltava sanoi meille just niin, että nyt meillä ei tarvitse tehdä enää mitään, että Obama hoitaa kaiken. Että he niin kuin tuudittautu siihen, että heidän työ on niin kuin periaatteessa nyt tehty, että he voi vaan levätä. Kunnes sitten tuli 8 vuoden päästä seuraavat vaalit, ja yhtäkkiä ne herääkin siihen, että me ollaan nukuttu nämä 8 vuotta. Eli nyt on niin kuin pieni paniikki. Ja me haluttiin kuvata niin kuin sitä, että miten chicagolaiset aktivistit on suhtautuneet siihen tavallaan muutokseen, joka tapahtui sen 8 vuoden aikana, niin kuin siinä tuudittautumisessa siihen, että presidentti hoitaa kaiken, kun nyt oli vihdoin saatu se presidentti, joka haluttiin. Eli sitä me lähdettiin tekemään. Mutta sitten siinä kävi niin, että me todettiin, että ehkä kuitenkin, että kun me halutaan tuoda sitä aktivismia suomalaiselle, eli meidän pitää jollain tavalla liittää Suomi siihen mukaan. Ja me lähdettiin sitten etsimään päähenkilöä Suomesta, joka me otettaisiin niin kuin mukaan ja vietäisiin sinne, koska Chicagossa on tämä Heather Boothin perustama Midwest Academy, me haluttiin viedä suomalainen aktivisti sinne ottamaan niin kuin oppia siitä, mitä Heather siellä koulussa opettaa. Sitten me löydettiin Laura. Eli Laura löydettiin yhden mun kollegan kautta. Et se oli tämä mun ystävä, kollega, oli Lauran opettajana peruskoulussa, taideopettajana. Ja sitten Laura löytyi sitä kautta. Eli niin. Tämä on periaatteessa se, miten me päästiin niin kuin Lauraan. Ja sitten tuli vielä korona, joten muutti kaikki meidän suunnitelmat uudelleen. Ja nyt sitten meidän piti miettiä uudestaan, kun me ei päästykään sitten enää sinne niin kuin osallistumaan siihen koulutukseen, tai Laura ei päässyt osallistumaan sinne, niin sen takia me sitten tehtiin muita ratkaisuja, jotka sitten osoittautui kuitenkin ihan toimiviksi. Juu, tässä kummittelee taustalla sun edellinen elokuva War and Peace, jota teit yhdessä tuottaja Essi Haukkamaan kanssa joitakin vuosia sitten. Ja siinä elokuvassa muun muassa pääsit haastattelemaan merkittäviäkin maailmanluokan tutkijoita, kuten Noam Chomskia. Ja sitten oli nämä Black Lives Matter-keulahahmot ja sitten tämä, nyt mä en muista sen ryhmän nimeä,
The Weather Underground. Niin, nimenomaan, just tämä. Niin jotenkin se kummittelee tämän elokuvan taustalla, eli olen tulkinnut silloin ilmeisesti oikein, että sitä tavallaan, niin kuin, sitä samaa teemaa lähdit niin kuin käsittelemään aluksi, mutta sen jälkeen sitten elokuvan matkan varrella on muuttunut. Ja itse koin niin kuin hyvänä sen, että siihen kytkettiin Suomi tämän Lauran kautta, aivan niin kuin edellisessä elokuvassa sinun kautta. Sinä olit tavallaan se Laura, joka matkustit sinne tutustumaan siihen yhdysvaltalaiseen toimintaan. Tässä samalla tavalla Laura on se henkilö, joka kuljettaa meitä kohti sinne yhdysvaltalaista aktivismia. Mulla tuli mieleen sitä elokuvaa katsoessa, että tavallaan se, että Laura on tässä päähenkilönä, niin se tavallaan tuo sen teeman niin kuin maan pinnalle, että me jonkun henkilön kautta koetaan ja saadaan tietää paljon asioista. Että itse näin, että jotenkin tämä on tämmöinen niin kuin Lauran identiteettitarina. Mitä mieltä olet tästä? Joo, on todellakin, koska me ollaan sitten päästy jo Lauran kanssa kuvaamaan 4 vuotta. Eli Laura oli 21-vuotias, kun me aloitettiin. Ja silloin mä tapasin Lauran ensimmäistä kertaa, hän oli tosi nuori vielä, hyvin idealistinen, mutta vielä nuori. Ja paljon unelmia ja toiveita, mutta ei minkäännäköistä niin kuin, vielä niin kuin käytännön tietoa siitä, että miten asiat tulee menemään. Ja nyt sitten, kun me päätettiin kuvaukset viime kesänä, niin silloin oli kulunut jo vähän aikaa, kun me oltiin edellisen kerran kuvattu. Ja kun mä näin Lauran ja sitten kaiken sen, mitä oli tapahtunut tässä matkan aikana, että yhtäkkiä hänestä oli tullut kääntäjä Amanda Gormanin runoon, siis suomentaja, ja sitä kautta tullut paljon työtilaisuuksia, ja yhtäkkiä hän on hyvin kiireinen, ja hän on saanut niin kuin tehdä asioita, mitä hän on silloin unelmoinut, kun me on ensimmäistä kertaa tavattu. Et me on saatu tämän elokuvan ajan seurata sitä Lauran kasvua. Musta se on ollut ihan huikea, ihan siis niin kuin, ihan vaan niin kuin ihmisenä nähdä, kuinka nuori nainen kehittyy niin kuin omaan mittaansa. Kyllä, ja se välittyy kyllä hyvin tuosta elokuvasta, että jää sellainen tunne, että tämä on niin kuin vasta alku jotenkin, että nyt haluaisin nähdä ja kuulla lisää, että sillä lailla tietenkin harmi, miten tämä korona nyt on sotkenut sinunkin elokuvan, niin monen muunkin elokuvan suunnitelmia, että olisi ollut tosi mielenkiintoista nähdä, miten Laura on siellä Heather Boothin koulutuksessa ja mitä me sieltä voidaan ammentaa. Tavallaan kun miettii nyt tätä tämmöistä niin kuin aktivismia eri sukupolvien aikana, niin jotenkin tuntuu, että joka nuorella sukupolvella on se oma tematiikka, jonka niin kuin ympärillä se oma aktivismi toimii. On jännä nähdä, että miten jo esimerkiksi 70-luku, 80-luku, 90-luku, miten nämä teemat, tavallaan siellä on joitakin teemoja, jotka toistuu koko ajan, tietenkin demokratia ja ihmisoikeudet, mutta että sitten ympäristökysymykset tulee 80-luvulla, 90-luvulla voimistuu. Että jotenkin tuo 2010-luku, miten sä nyt tämän, kun sä oot näin perehtynyt tähän aiheeseen, niin miten sä kuvailisit semmoista tämän sukupolven niin kuin aktivismia, että mitkä teemat siellä nousee sun mielestä esiin? Anteeksi, nyt pätkäsi, nyt mä en kuulu loppuun asti kysymys. Joo, eli tuossa kun, että miten eri sukupolvilla on niin kuin erilainen aktivismi, niin kuin mitkä teemat on pinnalla, että aikaisempina vuosina on ollut ympäristökysymykset nousi 80-luvulla Koijärvi-liikkeen myötä ja vahvistui 90-luvulla ja niin poispäin. Että miten sä näet 2010-luvun aktivismin, tämän nuoren sukupolven, mitkä teemat sun mielestä nousee niin kuin nyt tällä hetkellä esiin? No ihan selvästi siis, niin kuin, kuten jo elokuvakin viittaa, niin rasismi. Ja erityisesti se rasismi, joka liittyy niin kuin rodullistettujen asemaan. Eli he, jotka asuvat, on syntyneet maassa, mutta ovat erinäköisiä kuin muut.
niin ihan selvästi niin tämä on mun mielestä tämän hetken sellainen tosi tärkeä aihe ja, siten, ja se, että kuinka me suhtaudutaan ihmisiin, jotka on niin meidän kanssa eläjiä, riippumatta siitä, että kuinka, niin kuin, miltä näyttää tai mikä on tausta. Siis sellainen tietty niin kuin hyväksyminen niin kuin kaikilla tasoilla ja niin kuin monet eri ryhmittymät. Tässä mä näen niin kuin tällä hetkellä monia ryhmittymiä, jotka ajaa sitä omaa asiaansa. Ja kaikkien, niin kuin kaikkien taustalla on semmoinen tietynlainen niin kuin hyvyyden tavoittelu, mutta ne on niin kuin eri lähtökohdista. Ja sitten jos ne lähtökohdat on ristiriitaisia toistensa kanssa, niin tulee helposti konflikteja. Mutta kuitenkin niin kuin, että on ryhmittymiä, jotka, joissa myös, niin kuin, joita liestyy on myös jonkunnäköinen pelko, erilaisuuden pelko. Ja niin kuin tämän hetken ehkä semmoinen kaikista tärkein ja niin kuin tärkein asia ratkaista on se, että miten voi hyväksyä erilaiset ihmiset ja niin kuin erilaiset mielipiteet myös. Ja niin kuin, että pikkuhiljaa rakentaa semmoista yhteistä, joka johtaa sellaiseen niin kuin vapauteen, joka on kollektiivinen. Mä en tiedä, onko se mahdollista, mutta se on niin kuin mun sellainen idea, ja se, mitä mä itse ajan niin kuin omalla aktivismillani takaa, on se yhteisöllisyys, että me ymmärrettäisiin, että me ollaan kaikki samalla kentällä, vaikka me ajatellaan eri tavalla ja tullaan eri lähtökohdista, mutta meillä on yhdistävä tekijä se, että me ollaan kaikki ihmisiä. Kyllä. Joo, eli tavallaan niin kuin tämmöinen keskustelukulttuurin ja vastakkaisten mielipiteiden hyväksyminen on tässä niin kuin iso tavoite tämän päivän sukupolven aktivisteilla, jota Laura mun mielestä hyvin kuvastaa, kyllä. Mä huomaan myös, että tämä nuori sukupolvi on ihan älyttömän älykästä. Siis niillä on niin paljon semmoista tietoa ja ymmärrystä jo lähtökohtaisesti, jota mä mietin itse 70-luvulla syntyneenä, niin mähän olin vielä aivan pihalla joskus 20-vuotiaana. Mutta nyt nämä nuoret on silleen, että ne rakentaa uutta maailmaa jo alle 20-vuotiaana. Se on mun mielestä aivan huikeeta. Joo, ja Laurassa näkyy taas tämäkin puoli, että miten hän on verkottoitunut laajasti ja tavallaan se maailma luodaan niin kuin maan rajojen ulkopuolelle helposti, että se on niin kuin arkipäivää, toisin kuin meille aiempien sukupolvien nuorille, joilla ei ollut lankapuhelin ja kirjeet. Joo, tietysti sekin vaikuttaa totta kai, että yhteydenpito ja se maailma avartuu niin kuin internetin kautta niin kuin ihan toisella tavalla. Joo. Ja myöskin liittyy itse sitten semmoiseen isompaan yhteisöön sitä kautta. Kyllä. Tuo aktivismi tosiaan se on kiehtova aihe. Jos ajatellaan, mä jään vielä nyt tähän aktivismiteemaan, tämän päivän aktivismiteemaan. Et jos ajatellaan nyt esimerkiksi elokapinaliikettä, niin joka on kansainvälinen, ei pelkästään suomalainen. Että sieltä nousee myöskin muita semmoisia isoja tasa-arvon ja ihmisoikeuksien ja sitten tällaisen niin kuin ison globaalin talouden kritiikkejä. Onko sulla niistä jotain, mitä mieltä sä näistä oot esimerkiksi Elokapinan toiminnasta? Mä mietin talouden kritiikkiä, niin se on jatkunut kyllä jo niin kuin pitkin vuosikymmeniä. Se on aina yhä vaan toistuva teema. Eli just se, että rikkaat rikastuu ja köyhemmät köyhtyy. Ja sitten on tämä laakso näiden kahden ryhmän välillä vaan laajenee ja laajenee. Eli se on semmoinen ikuisuusongelma. Mutta sitten Elokapinasta, siis se on enemmänkin semmoista, siis se on aktivismia, joka tuodaan todella näkyväksi. Ja se on semmoista että kieltäydytään jostain tai näytetään todella voimakkaasti sitä omaa mieltä, niin että se näkyy mediassa. Ja niin kauan kun se pysyy rauhanomaisena, niin mä en näe sitten mitään pahaa. Että joskus on pakko tehdä asioita suoraan.
War Pieceissa me käsiteltiin sellaista asiaa, missä nämä The Weather Underground -aktivistit, ne ryhtyi pommittamaan rakennuksia. Se on ehkä vähän sellaista, mitä mä ajattelisin, että no ehkä noin pitkälle ei kannata mennä. Ja sen takia me tehtiin se War Piece-elokuva, että haluttiin tuoda semmoinen malli esille, että näytettiin, että ei näin. Että kun meidän pitää olla aktiiveja, niin ei tehdä näin, vaan keksitään niin kuin rauhanomaiset keinot tai aktivoidaan itsemme rauhanomaisesti. Koska sehän johti vankilaan useamman näistä aktivisteista ja yksi heistä oli vankilassa hetkinen. Yli 50 vuotta vapautettiin tänä vuonna, ei kun viime vuonna, ennen joulua. Et hän on ollut 60-luvun lopulta vai 70-luvun alusta asti vankilassa. Kova hinta. Kyllä. Joo. Onko sulla, nyt kiinnostaa, kun puhutaan tästä War and Peace-elokuvasta, oletko ollut yhteyksissä tähän Weather Underground -kontakteihin siitä? Ja ovatko he jollain tavalla olleet tässä kansanvalta-elokuvassa mukana? No itse asiassa joo, kyllä, koska elokuvan niin kuin idea syntyi junamatkalla, kun me oltiin, Bill Ayers oli meidän mukana ja matkustettiin Helsingistä Tampereelle ja puhuttiin aktivismista Chicagossa ja siitä, että meidän Suomessa se ei ollut kauhean tarpeellista. Niin kuin Suomessa on niin hyvät olot ollut, että meillä ei ole ollut tarpeen olla niin aktiivisia kuin siellä. Ja puhuttiin tästä ja silloin syntyi idea kansanvallasta. Eli se syntyi niin kuin, tavallaan niin kuin keskustelussa Bill Ayersin kanssa. Ja sitten kun me ollaan oltu siellä kuvaamassa, niin me ollaan käyty heitä tapaamassa kyllä. Ja sitten Bill Ayers on oikeastaan se, joka on esitellyt mut näille kaikille aktivisteille, jotka näkyy tässä elokuvassa. Eli hän on ollut todella voimakas linkki näihin aktivisteihin. Joo, näin ajattelinkin. No. Joo. Vielä minua kiinnostaa tuo elokuvan nimi Kansanvalta. Se on aika hurja nimi elokuvalle. Se voi tarkoittaa vähän monenlaisia asioita. Haluatko kertoa, miten päädyit tähän nimeen? No joo, se on, sitä mietittiin kyllä ja me tehtiin se myös silleen, että niin kuin aluksi oli, että kansanvälivalta. Mutta sitten mä haluaisin jollain tavalla liittää sen sanaan demokratia. Tai niin kuin, että siitä, se ei, niin kuin, koska kansanvalta ei tarkoita täysin samaa kuin demokratia. Mutta niin kuin, no, se on mun näkemys siitä, että kansalla on se todellinen valta. Ja kun me liitytään yhteen, me voidaan saada ihan mielettömän isoja asioita aikaan, mutta se vaatii sen, että me organisoidutaan ja liitytään yhteen. Hmm. Niin. Joo, iso nimi elokuvalle. Miten kiinnostaa, haluatko jatkaa näissä aihepiireissä seuraavissa elokuvissa vai onko kenties jotain muuta tulossa? Minua kiehtoo aihe tulevaisuuden aktivismista. Eli se on sellainen tavallaan niin kuin kolmas ja päättävä osa tälle trilogialle, jota ollaan mietitty tässä, mutta saa nähdä, että milloin se tehdään. Että seuraava elokuva käsittelee aivan muuta aihetta, enemmän historiallista ja sellaista. Joo. No okei. Se on mielenkiintoista nähdä, että mitä sä tulet sitten yllättämään meidät ilmeisesti. Hyvä. Hei Mervi, kiitos tosi paljon tästä keskustelusta ja toivon kaikkea hyvää sulle ja kansanvalta-elokuvalle. Kiitos paljon. Kiitos Outi.